ei ollut sen takia ollut. Ah, tuolla saat. Mä hakkaan tähän puuta. Ketkä lähtee kaivaa maan alla sitten? Tänne itse asiassa kaikki lähemmät. Mä hakkaan pari puuta mapillani. Mä hakkaan puulla puuta. Tärvi puuta. Hyvä. Ja Janne poikkihan se siellä. Onks teidän molemmilta joku painaa peli toimii? Tä? Ei kai sullakin. Ei, mulla on Ninja Turtle. Ninja Turtle. Teenage Mutant Ninja Turtles. Mä en näeks nostaa sitä kolmat homma mikä on kamo. Kai se ostaa niitä. No sinä. Sinä? Sä oot ostanut jo 2 packia. Mä oon ostanut 1 packin, vitu idiootti. Ai jaa. Sä vaan sanoit, että en oo vielä ostanut sitä kolmatta, niin mä oletin mä siitä, mä kakkostakaan, että... eikö ykköstäkaan ostanut, mä ostin kyllä ton yhden. Ui, onks täs muna? Ei, se olikin oksa. Onks nää äänet oli kovalla? Jäähänkö me oikeesti tähän talveihmemaan? Ei. Kyllä. No okei, okay, kiva. Mä otan vähän kiveä täältä, mä saan. Hei, miten tässä peli sprintataan? Painat 2 kertaa nopeammin eteenpäin. Ei toimi! Ah, nyt se toimii. Olis joku alinta, vittu. Onks tässä niinku sprinttaa loputtomasti? Ei. Ei kai. Tää meni vielä käyttä hunkeri onneksi. Mä tuun hakka sun vierestä, mäkin saan vähän cobblestonea. Voi vittu, täällä on paljon kuolita, jos menee ikään terveys. Katsotaan niinku tehnyt pikit. Mä tein jopa aksenkin ja vittu miakan. Mä otin... Hei, anna mulle 3 cobblestonea. Hakkaa ite omat cobblestonea. Ja sitten? Mä teet omat sit likasit työt, näin. No tässä on sulle... Oota. Vittu, kun mä ehdin tehdä tai jo, mä menen hakkaan ite. Tän noist pois, et sä enää... Niin tehdään jotain... Tää on vittu stone nyt. Montako koalia pintillä sulla? 12. Okei, okay, mulla on 5. 6. Oot tuolta ei se ole enempää. Mulla on 7. 8. Tehän tähän ensimmäinen. Mulla on kuitenkin... Haluanko minä tietää lisää pille syömisestä? Haluat. Jees. Sä et tiedä sit vielä tarpeeksi. Sä et tiedä, kun voi siellä näitä hemmitin tutorial-juttuja. 3 eri tapaa syödä. Sprinttaan ne ruokaa nopeammin. Käsillä tai suoraan suulla. Tai sitten, sit on South Parkissa siinä yhdessä jaksossa, tungetaan ruokaa perseeseen ja se tulee suun kautta. Silläkin voi syödä. Sehän oli tosi hyvä. Ei, siis eikö se ookin hyvä? Eli siis... Täällä on lisää kuolia, täällä ei enää mitään. 24 kuolia, haluutsä mennä tuonne pimeytään? Älä nyt perkele! Mä löin sun pää yli! Löit mua! En mä lyöny, ei sulla päätä. Mä löin kato siitä yli. Lisää koolia. No, vittu, mä otan ton loukkaaksen, mä löin sua vielä kerran. Nyt viin. Ei mitä! Joo, mitä! Mä kokeen nyt mitä... Päättämille puhuta noin. Päättämille ei voi sanoa noin, että sulla ei oo päätä. Pitlä on Martti sulle. Mua ei... Niin mulla tuli tästä on pikki. Mä tein tuon... Mä kyllä uskalla tulla sinne teidän kanssa. Tää on tosi aggressiivinen tää. Super Meat Boy. Aggressiivinen täältä. Super Meat Boy. Näin, mä haluun nähdä Super Meat Boy. Missä on Super Meat Boy? Ei. Ei pois. Hiemmetti. Hyi. Toi. Pelottavan näköinen. Sä oot pelottavan näköinen. Ei kai. Tosta ei syvä... Tosta... Toi on syvä niinku spaketin kaa hyvä tolleen. Niinpä on. Hiemmetti. Mä ite eri. Se lisää kohdalle. Näytä tää Kennyltä vittu. South Parkissa. Hei, älä nyt mua lukita tänne. Mä en saa valoa. Mä en saa happea. I can't breathe! Tänne spammaa joku zombi mun selän taakse ja sit se tappaa mut. Sitten ei enää Super Meat Boy. Ei niin. Voi voi. Ei oo Super Meat Boy. Haa, sä viisit siihen kun mä tuhosin sen heti vahingossa. Nyt mulla on 2 torchia sieltä. Siihen me jotain näyttää retolta, ei Super Meat Boy. Enää. Haa, mutta sä tehty kaikki stone kamat. Mä en osaa kävellä, kun mä katson tän leitteen. Toi on litteä toi tyyppi, toi niinku... Tähän mä tiedän, toi näyttäkin litteältä. Eiks Minecraftissa kaikki näytä vähän semmoset litteiltä?
Ei torch. Ei. No. Täällä ei oo mitään palloa. Vaan neljöiltä. Ei oo palloa. Except in your pants. Joona, Joona, Joona. Kela täällä on. Täällä voi olla vähän pienempiäkin katsojata. Niin, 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 like niin. Like you, you guys have in kanta. Mä en sano kantaa. Kanta. Se oli in the kanta. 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 Like you guys have kanta. Eikö se enkuks joku shire? Tai joku semmonen. Shire, joo. Kanta. Me asutaan kannossa. Kanto is arvittu homeland. Tää on sitä kantatalo. Tällainen kanta. Kantatalot. Kes on kanta? Mietä, Joona, tää servon nimi on Jannen grilli, että mitä vittu Janne, ui hemmetti. Ei tää ei oo reilu. Hei, mitäs tää nyt on? Niin sä näkee kuorokseen. Hei, mä en saa näitä blokkeja takas perkeä. Au! Hei, hei tota sä lähit servosta taas kerran. Okei, kuit. Lähit. Ei, kun mä juoksen tälle täällä näin. Mä lyön Joona. Ottaa, lähit. Ottaa, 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 ottaa. Ottaa. Miks sä kävelit paikallaan? Miks sä tuota puu... Miks sä katsot ylöspäin tuonne täällä? Hei, mikä tuo rakennus itsemiä tuolla? Pintulla. Se on villake. Näet tuolla. Tota on kerrisistä. Mennään hei... Tänne, tuu tänne, mennään ryöstää tuon kyllä. Joku on kautta aikas. Nyt mä vihdoin lensin ulos sieltä pelistä. Inuit kautta aikas. Joo, no in vasta, kun tota... Vittu, ei. Muuten mullakaan näkyy nää kaikki nyt. Mä vien sun puun tosta alt sillä aikaa. No niin, mä in vasta. Hei. Mä tarvitsin sitä. Ai ja mä luulin, että se oli sun kielä. Mä en yltä tonne, mä olin liian lyhyt. Aa, okei. Okay. No varmaan Janne sen takia, kun sä uploadat sitä jotain vai nyt? Joo, se johtuu siitä, mutta ei eikä sä uppaa nyt jotain. Älä nyt enää, en ole sen jälkeen enää uppoa mitään. Mä en mennyt sitä kansalakkaan, kun se uploadan aika kauan. No niin, mut sitten sen jälkeen, kun se uploadannut. Mut hei, täällä oli joku... Tuolla kaukana joku juttu. Mä otan yhden tällä jutun mukaan. Aurinko laskee, perkele nyt. Ei oo aikaa. Hei, mulla on. Mennään sinne kylään. Mennään kylään. Mennään tappaa vittu eläimet. Let's go rape them. Noniin. Mä tarviin ruokaa. Stone pig, ei ruokaa. Mä otetaan syödään zombien lihaa. Me ollaan eläimiä. Eläimiä. Hei, otetaan sukarkanet tässä muuta. Tuo interventioni oli tissä. Hei, syödään tää meidän yks supermiippoi. Mun interventioni on peto. Se on leopardi. Interventioni peto. Leopardi. Voi mä hakkaan kaktusta. Noni, mä kuulen hämähäkin äänen. Nyt kuulen. Mun jalat on paremmat kuin sun jalat. Ja katin kontit. Pää on parempi kuin Jannen pää. Eiku hä? Eiku. Eihän sillä ole päätä. Ei oo päätä. Nyt loppuu päätä. Eikö paskelle? Ei tässä oo itse mitään kylää. Spawneri. Ei täällä oo mitään kylää. Se oli vaan vittu joku... Se oli vittu vaan spawneri. On. Mä voi hyppää. Wait food, no niin hyvä, kiitos. Ah, kuolen. Miten täällä on spawneri? Kuole. Miten täällä kaivon pohjalla on mitään? Minun työstä perkele. Saat noista ringit. Niin. Täällä on vaan joku tämmönen random. Ei täällä on lisää, kaivo. Täällä on lisää jotain. Onko? Mä kuolen, no, ihan josta tulla. Mä otan tää chestin tässä. Ai niin vittu mä kuolen ihan, sun tarvii muuten ruokaa, perkele. Ei, mitä sieltä tuli? Mäkin tarvii ruokaa. Sieltä tuli kuin stringi. Tai jotain. Ei, possu, mä käyn tappaa sen. Possu. Ei, skeletoni ja possu. Happea nopea vähän sen skeletoni. Pinnalta. Tää on siisti tuolla lammas. Ai skeletonin niin tuolla kaukana, niin joo. Janne meni. Janne meni maana, veden alle. Mä en tappaa lihaa. En mä kyllä mene tappaa talammusta. Puolen tolle skeleton. Ei, tuolla on Enderman, ei joku kolme. Vois kattoo niitä silmiä. Tää vois. Se tulee! Ei! Hei, älä nyt tietää mua. Hei, nyt tuu auttaa mua. Ei! No voi vittu, niitä on paljon. Se kattoo mua. Ei, kaktukset käy kimppuun. Ei kai. No vittu, arvaa, että kaikki mun kimpus. Miks me haluatettiin jollain jutu hardilla? Tää on normaali. Tää on normaali. Ei sitä haittaa. Ei se haittaa jo. Koska me ollaan parempia pelaajia kuin sinä. Me ei vittu tehdä jotain...
Hunger Games mappeja all day every day. Siis pitää olla easy. Joo, vittua! Missä sä olit? Ei, haetaan tää. Siellä on Iron Ingottia. Ui, mä oon spawnsin possun vielä. Creeper! Mä lähdin kattokaa kartta. Näin on itseasiassa vittua. Mä näen sut. Katso taaksepäin. Ei, siis mä kuolin. Mä kyytin järjät. Mennään sen spawnerille. Mä saan sieltä mennä sinne, mihin mä kuolin. Se oli siellä lammen lähellä. Mä oon täällä. Mä täällä, just siellä. Venaa. Joo, tuolla. Vede yli. Joo. Vittu talous kerää todella.